No niin, halusin nyt ihan mielenkiinnosta kokeilla, että minkälaista videoa tällä Nokia 8.1 saa. Mulla loppu äsken kamerasta akku, mutta ajattelin, että tämä tuntimittari pitäisi tähän kavasakin nyt kuitenkin asentaa ja halusin siitä tehdä nyt vähän lyhykäistä tutoriaalivideota. Eli tää on täällä ihan perusmittari, mikä on tilattu eBaystä. Mä muistaakseni tilasin noita kolme vai neljä kerrallaan, ja ihan riittävän hyvin ne on toiminut. Näitä ihan samoja myydään Motonetissä, muistaakseni 20 on hintaa ja Piltemassa on vähän omanlaisensa, mutta se on myös sama hinta. että jos haluaa suoraan kaupasta hakea, niin kyllä niitäkin vaihtoehtoja on. Mutta itse suosittelen, että tilaa noita vaikka viisi kappaletta Kiinasta, ne ei monta euroa kappaletta maksaa ja sitten jos sattuu hajoamaan tai kun hajoaa, niin sitten voi laittaa vaan seuraavaa tilalle. Tuntimittari on tosiaan ihan kätevä kapistus niin käyttötuntien mittailuun. Ja Kiinalla olisi puheen olleen, kattokaas, näyttää siltä, että siinä on se ensimmäinen numero jo hajalla, kokeillaan nyt kuitenkin, että jos se lähti siitä pyörimään sitten normaalisti. Tämä on nyt ollut mulla pari vuotta tuolla laatikon pohjalla, niin se kanssa saattaa vaikuttaa vähän asiaan. Mä ajattelin, että se voisi laittaa vaikka tuohon kiinni, missä se yleensä näissä pyörissä on, tai ja jos haluaa, niin se voisi laittaa vaikka tohon. Se olisi siinä ihan näkyvällä paikalla, mutta mä ajattelin, että tämä saattaisi olla paras. Mä oon sitä nyt vähän pyyhkinyt siitä jo, niin seuraavaksi pitäisi laittaa vähän kaksipuolista teippiä tai liimaa tai jotain, mitä sen saa kiinni. Tai sitten porata siihen pari reikää ja laittaa se popniiteellä tai ruuveilla ihan riippuen siitä, mitä haluaa, mutta tota, tämä on nyt todennäköistä, että tämä nyt ei pitkään toimi, niin mä laitan tässä nyt vaikka ihan vaan kaksipuolisella teipillä tai jesarilla kiinni siihen, että se nyt jonkin aikaa pysyisi. Mutta ennen kuin laitetaan tuo itse mittari kiinni, niin täytyy ottaa tämä johto, mikä tässä tuli mukana, ja se täytyisi nyt pyöritellä tuon tulpan johdon ympärille. Ja ei nyt kokonaisuudessaan, mutta muistaakseni ohjeen mukaan noin viisi kierrosta pitäisi pyörittää tulpan ympärille, eli se täytyy se tulpan johto tuolta repästä jostain irti, sitten pyöritellä tätä joku 5, 6, 7 kierrosta tätä johtoa ympärille ja sitten vetää vaikka sähköteppi päälle, että siellä pyörii auki. Näissä crossipyörissä on mun mielestä se kiva juttu, että näistä on helppo irrottaa osia, mitkä on tiellä. Eli mä otin tosta nyt sivukatteen irti, niin homma helpottuu huomattavasti. Tossa on se johto, mihin meidän täytyy koskea tai minkä ympärille pitää kieputella se piuha. Mutta ensin mä ajattelin, että mä voisin vähän putsaa tätä, koska se on nyt aika likainen No, sieltä täältä kun aina silloin täällä vähän putsailee, niin kyllä se joku päivä taas kieltää. Ehkä. Eli siellä se nyt olisi se kaapeli kiinni tuolla. Olisiko tämä nyt noin 6-7 kierrosta, mitä siellä on, ja siinä on oikein tuommoinen huomaamaton sininen sähköteppi päällä. Ei ollut enää mustaa yhtään. Mä otin noin kaksi pulttia tosta irti, niin lähti pois, niin se oli helppo teipata. Nyt se on timmi ja tiivis, ja siitä lähtee tosiaan johto, se on vähän nipussa tuolla. Ja tota, sit se tulee tähän mittariin, niinku näin kiinni. Eli se painetaan vaan tuonne uraa. Siellä se tuntimittari nyt olisi paikallaan ja kasavika on taas kasassa ja valmiina ajettavaksi. Tosiaan siellä on nyt ihan vain jesaria, mutta täytyisi käydä ostamaan kaupasta vähän semmoista puolesta teippiä. Mä uskoisin, että sillä sen saa tosi hyvin siihen. Että... Tai sitten vaihtoehtoisesti mä puran runkoon reikää ja pistän sen ruuvella kiinni. Mutta mä haluaisin kyllä ensin kokeilla sitä puolesta teippiä, niin ei edes mitään jälkeä tuohon. Mutta toisaalta en mä tiedä, onko sillä niin väliä. Mutta kyllä se Jesari sen nyt pitää sinne, ettei se nyt ainakaan toivottavasti heti tipuja, jos se siitä meinaa irrota, niin nostaa sen sitten vaikka tonne johtonipun sekaan. Tuu, se on semmoista. Kavasaki on ready to race.